Mä liikun nyt vaan käytävällä. Okei, Slimin kaa taas täällä. Mä tuun aukaseen sun huoneen oven nyt. Joo. Joo, täällä ei oo vittu mitään. Third persona mulla ei aina kun pukaa vielä. Onks se joku vitun penkki eessä? Oo. Miten se on edes mahdollista? Mutta tässä on vaan tällainen penkki. Oh. Ei täällä vittu yhtään mitään. Ei mennä pois. Pitäisikö vaihtaa vielä servo? Varmaan pois. Kyykkyyn tuossa penkin päällä. Mennäänkö taas eri huoneisiin? Mennään vaikka samaan mieluummin. Tää on tää perimmäinen. Joo. No, joo, kohta takaisin paremmalla lootilla. No niin, Slimin kaa taas täällä näin bla bla bla. Ja sä löysit jonkun vitun M4-osen vai mikä sä löysit? Puls! Tän maku on. No sä oot siinä. Onks mitään käyryä mahdollisesti mistä ne kuuluu? Mä en ihan varma, kuulit mä. Mulla on kyllä bukaa vittu tää edelleenkin. Mulla ei. En sit tiedä bukaako se tuo pihalla mulla. Ihan kun nyt mäkin oisin kuullut. Ei mulla ei buka. Ainakaan siis vielä. Hei, mä menen, tuu tänne viimeiseen huoneeseen. Mä käyn nopeasti kuuselani. Joo. Mä tuun kohta. Okay. No, Slimillä tommonen ase ihan... Ihan retee, pakko kyllä myöntää. Toivottavasti Slimin ei saa ikäänä ammu mua perkele heti. Heti kun en oo tässä näin. Tai tossa samassa huoneessa. Aa, oh, vittu kello on 22 yli yksi yöllä. Hyvää torstai yötä kaikille. Mitäs tässä nyt oli? Avkavaskavska. Joo. No, tällä kertaa oli paremmalla lootilla, mutta itelleen sattunut mitään. Slimi vei ase. Hyvin vittu, mä en oikein tiedä, mutta mun kusi niinku haisee hunajamuroille. Nää itse asiassa haisee ihan saatana hyvälle. No se haisee kyllä hyvälle, niinku... Mun mielestä on sellanen, tiedätkö, kun se on jotain sellasii hunajamuroja. Niin. Ja sit se jää maido, se maito maistuu ja haisee semmoselle... Vittu hunajamuroille. Ja pitäisikö mä tosiaan nyt tästä lähteä ja... Mulla on kyllä niin vittu... Liikuiks sä? Joo, liikuit. Liikun. Mulla on vaan niin vitu... Mä joudun kattoon alaspäin, mä en pysty vittu liikkuu. Sää suunnistat. Mihin päivän ollaan menossa? En mä tiedä, mulla pukaa tää niin pahasti. Tuo heti zombieessa. No niin se tulee. Mulla ei oo... Mä menen takaisin tolle talot vittu. No mennä juokse sinne vitun pelle. Okei, nyt mulla on revolveriammuksekin tullut takaisin. Jos katsoo vitun dildo ampu. Häh? No mä kokeilen ampus. Mä oon testa, mut ei vittu, en mä pysty ampuu sitä. No tuu pois siitä eestä sitten. Tuu pois tämä tähtäimellä. No ammu saatana. Osuiks mä siihen? Näkö jää. Osu ja ukkus. Mä oot sulla pukaa ihan vitusti. Joo. Mä mietin, kun täällä on niin vähän pelaajia tässä eroa, että mä voisin vaan juosta suoraan tonne hankareille. Sä voit toivottaa mulle hyvää matkaa. Mä en pysty pelastamaan sua saatana. No vaan loukkaan sitten vittu, jos jotain tapahtuu. Niin kuolleen. En mä kuole. Niin. Onks mun pakko jäädä tänne? No, mä et sä oikein pysty liikkuukaan mihinkään. No en oikein. Se on toi vittun yksi ilmansilta, mihin ei pysty kattoo.
Mutta ei siellä kyllä hangaareilla on vittu mitään. Ammoitko sä ammoit? Joo. No mä ihan vittu mä disconnectasin. Joo tosiaan siellä on kaksi pelaajaa sun lisäksi. Ei oo hirvee todennäköistä että sä kuolet. No, mä menet käymään siellä. Käy. Sitä mä tutkin nää mestat tällainen nopeasti. Joo. Oh fuck! Aaaaah! Zombeja odottaa ulkona. On vitun paska biisi. Pitäisikö mun mennä juosta tonne vitun lennonjohtotorniin eka? Häh? Tee mitä teet. Varmaan vois mennä sinne eka. Jos sä pystyt siellä liikkumaan ettei pukaan, niin mene vaan vittu. Annetaan ne nyt tsekata. Mä en oikein tiedä onks siellä jossain muuallakin sit vielä noita barraksei. No mä katon tuossa on joku talo, mutta mulla ei tota... Niin tosiaan mulla on sitä nauhoitusvetulilla. Niin tuossa on ainakin joku... joku helvetin kämppä tossa vieressä. Tuo näyttäis olevan lisää parrakseja. Ja... Joo, me kattoon sieltä. Onne ei pääse. Ei jumalauta, älkää nyt vittu lähtekö perään hyvää. Vittu mä niin kuolen tän. Toivotaan parasta. Jep, mä otan tän saatana... haupitsin käteen. Ihan samasin mitä tällä tapahtuu. Jos mä nyt kerran elämässäni pääsisin todistamaan tän lentokentän. Mistä vitusta noikin zombit tuli mun perään? No, samasen väliin. Tossa ois tota... Mä voisin kattoo eka tuon hangaarin, sit tossa on joku... Niin mitä, meniks sä etsiin uutta servua? Joo, mä meninkin johonkin, mutta näyttää tosi huonolta. Sä voit periaatteessa farmata siellä sillä aikaa. Niin. Mä joudun käynnistä tän pelin uudestaan, mä pelkään, että siinä kohtaa tää heittää uuteen paikkaan. Mä, siis onhan mäkin koko ajan käynnistellyt pelin uudestaan. Sen tiiä, mä menen tosiaan nyt tässä on tää... Ei se osaa hangareissa oikeesti oo sisällä mitään. En mä tiedä. Eikö se oikein käynyt noissa? Mä en oo oikein pystynytkään käymään. Tossa on toi yksi lennonjohtotorni, tossa on toi vitu paloasema, tuo lisää rakennuksia. Mut siis näyttää, että ei näissä hangareissa oo vittu mitään. Joo. Oh. Okei. Okay. Siellä jossain se barraksi on samanlainen. Mä en oo ihan varma, se jossain takana kai jo. No alright. Se on se paloasema ja tämmöstä, että onks siellä jossain. Joo, no, mä piipoinin tänne paloasemalla. Näyttää aika hiljaiselta. Fuck! Revolveri takasin. Joo, kenen veli? Sulla on välillä tosi huonot jutut. Täällä ois vissi ollut sullekin ammuksia, no ihan varma. Nää on jotain. No mulla on jo pari lipasta, mä tarvi enempää. Et sä tarvi enempää. Fuck. Voi jumalauta. Ota se. Mä menetän verta. Vittu tää on yhtä dildoa. Ja mullakaan niitä sun lihoja saatana täällä ollenkaan, mistä saa verta ihan perkeleen. Mulla on nyt tommonen 9000 verta. Vittu tää revolveri on kyllä ihan persestä. Tääkin vähän menettänyt tehonsa. Okei, okay, tossa on toi toinen lenno, tai toi lennonjohtotorni. Päästäis sisään. Ois hienoa, kun löydettäis molemmat night visionit. Ois kyllä hienoa. Tää lämpökiikari. Ei niitä löydä tuolta. Ei, mutta siis löydettäis lämpökiikari. Niin, oli ihan jees. Tää on sellanen ase, missä ois lämpökiikari. Niin siis. Tää lautaa kyllä olla tällä vitun lentokentällä. Toivottavasti tuntuu ihan crazy Kenny. Täällä on mikä? Onks toi AKM?
Kuuletko sä mua? Kuulen. Hyvä. Täällä oikein on mitä. No, voisi juoda limsan tosta nauttaa uuden tilalla. Tällä saa AKM lipaski. Kun mulla on tää haupitsi vittu miljoona lipasta, niin... Kannattaako tätä oikeesti sen vaihtaa? En tiedä, kyllä. Älä nyt vittu kaiva teki ikareta hyvä. Se haupitsi on kyllä ihan saatanan kova tota noin. Se on ihan saatana tehokas. No se on kyllä tehokas, mutta... Se on just semmonen vitu haupitsi. Jep. Kuuluu vittu kilosojan päähän, kun tää lampu. No ei no. Sen kun laukaisee, niin ei tarvi kyllä niinku... Ei tarvi nauttia yksinäisyydestä sen jälkeen. Jep. Zombeja tulee vittu enemmän kuin lakisalle. Bloody! No mä voisin tällä lentokentällä kyllä ottaa tuon haupitsin käyttöön. Siinä on kumminkin niin paljon ammuksia. Ja ihan vitun samasta nyt zombeja tulee päälle, niin... Yksi vitu haitari se on mulle. Oon. Okei, toi on käyty. Tuo zombi turpa kiinni. No käydään täällä ja sit voitais käydä tuo taempana. Tää on vitu pikkumökki. Täällä on bensiiniä. Eiks täällä oikeesti oo vittu mitään tällä lehtokentällä? Luulis, että ois se niinku vittu kielletty hedelmä perkele, et kaikki haluaa tänne näin ja... Ja siis loppupeleistä on saatana turha paikka. On, se vaan, että sieltä saattaa löytää just ne night visionit ja... Tällaista näin. Zompeja täällä on kyllä senkin ees. No on kyllä. Näitä on ihan vitusti täällä. Ja lisää tulee. Joo, tuu sääkin satana solttu poika. No mä en sit tiedä, tuolta voi saada sen sotakopteri. Luultavasti kai. No, I don't know. Koska on täällä saanut sotilaiden soluasunto. Niin pääsis sisälle kenties. Niin täällä pitäis vielä yksi semmonen ollapa. Mä en ihan varma, onks niitä siellä jossain. Mun mielestä kai joo. Se on ihan täysin varma. Missä päin ne siellä kenttää on. Eiks lopukaan yhtään siellä? Ei. Ei vittu. Todella totta, siis täällä ei vittu mitään. Tää on tämmönen paikka täällä, pitäis vaan farmata tossa vitun lennonjohtotornissa, niin sit saa jotain hyvää täällä. Niin, mutta mä en nyt tiedä saaks, että mitä sen erikoisempaa, mistä, mitä ei saisi sieltä toiselta. Niin. Tuolla on ku iso halli, tonne pääsee sisälle. No parrakit on ainakin, niistä saa GPS, Night Visionia. Sulla kerran löysin jonkun vitun maastokuvioisen. Merikäärme. M14, missä oli pelatista tähtäjänsä. Holo tähtäjä, vaan miksikä niitä sanoo? Merikärmäs tähtäjä. Niin. Tuolla on zombeja. Tuo mä tapan, nyt pyst... Haupitsilla on. Tää mun äijä tärisee. Sun pitäis ottaa painkiller, jos se tärisee paljon. No, nyt tuli otettu. Nyt ei enää seikka. Vittu, noi kaikki on tullut tänne mun tykö. Ja vittu niitä tulee lisää saatana tänne koko ajan. Täkki alas täältä. Okei. Mä en vittu pääse mihinkään servulle, kun kaikki lukee vaan loadi. Joo, tän pelin parasta aatelia. Mikä servulle pääs, kun aina vaan loading. Judas judas kakka. Ja loading. Ja loading. Ja sit taas kuuluu välillä kakka. Ja tää taas, tää vitun peli on jummissa, tää ei voi vittu edes alta F4, pit aina pitää. Onks tossa tommonen parraksi? Voisko olla? Ai, panan love you. Voi vittu!
Mä pääsin sinne, mä just saatana... Ei, kyrpää. Ai saatan, tää on vitu... joo, mä oon. Ai vittu, tässä on parraksi. Noni. Tsekkaa mesta, jos pystyt. Tuollakin on jotain isoa rakennusta. Täällä on ihan vitusti koluttava. Kolua? Juoksuks! Vittu, just sain ton oven aukastua. Nyt pitää taas josta talo kerran ympäri ja juosta takaisin sisälle. Juoksuks! No niin. Mene! Run, bitch, run. Vitun kyrevät sen, kun tuutte saatana. Mä tapaan teidän kaikki. Mä sä vielä paukuttelit tuolla haupitsilla niitä. Kohta täytyy mulle kun revolveri enää. Tai siis... ei yksi, se ei oo hirveesti panoksia enää. Joo. Revolverissa näin. Ei vittu, oli vaan näijä! Älä kuule. Mä kuolin. No, se tappoi mut. Ei, mitä vittua? Mistä toikin tohon ilmesty? Se oli varmaan tekemässä samaa kuin sinä. Kolua vaan jotain yhtä barrakkiin. Noniin, se ampuu mut aakolla parilla laukaksi. Noniin, tää oli paskapeli, heippa. Noniin, nyt löydettiin Slimin kanssa molemmille polkupyörät täältä majakalta. Ja me voitais... Vittu jäädy. Mihin me lähdetään sotkeen? Lähdetäänkö me sinne vitu lentokentälle? Lähdetään vaikka lentokentälle vittu, tästä. Vittu tää menee lujaa. Messään, vittu tää on tyhmän näkö. Mä menen lehmää päin, vittu. Tää on first personin ihan vitun kuumattava. Hyi saatana. Vittu tää on pyörä on helmi. Nää kulkee ihan vittu, niinku kulkee ihan vitusti. Mä mietin, mitenköhän me päästään ton kaupungin läpi tuolta. Kierretään oikealta puolelta sitten. Ei vielä, kun tossa on toi vitun kusikylä. Vai pitäisikö mennä, vaan sieltä joo. Kierretään ihan reilusti. Vittu, tuolla on melkein ajoin puuta päin. Keuliksä? En. Näytti siltä, että olet keulinut. Näytti ihan kun sulla ees olis pyörää alle. Etkö tää vammassa saa istumaan sen tässä vittu liusun? Noni. Otaaks viivat vittu? Vittu kestää viikko jarruttaakin täällä. Niin kestä. Mä menin. Joo, pitäisikö meidän nyt kiertää sitten tämän kylän jälkeen mennä tonne puskaan polkeen? Joo, jostain sieltä. Joo, nyt näyttää tulokauspyörää vittu kunnolla. No nyt ei oo enää pyörää, nyt näkyy takarengas. Tää on ihan vitu hyvä tää pyörä. Näetkö sä minne mä menin? Joo. Näistä on hyvä hyppii näistä saatana pienistä töyssyistä. Ota. Onkohan täällä mitään? Joo. Mä pakitan mun pyörä. Tää on hyvä, kun teillä lähtee polkeen, ihan kun tää käynnistyis. Kui? No kuuntele, pysäytä se pyörä. Sitten lähde liikkuu. Menas nyt, kun tää heittää valoa. Menas nyt. En mä kuule ainakaan. Joo. Mulla on ihan rannin, kun tää käynnistyis. Mä oon täällä vitu hallissa. Mä katon, onks täällä mitään. Joko lähetään? Joo. Ui vittu! Ainoa sen tolppaa vittu kylässä. Ei vittu, ei lampee. Mennään ihan täältä oikealta sitten. Joo. Joo, niinku vitu hieno niinku... Siis oikeesti tässä pelissä on ominaisuus, että sä vittu saat polkupyörän. Mä kyllä väitän, että tää on kyllä paras kulkupeli tässä. Älä. Tää voi mennä rikki ja... niinku kaikkee. Ja tää on äänetö. Tää on äänetö, joo. Ja tää mun mielestä menee maastossakin ihan saatanan kova. Verrattuna niin. Joku saatanan ruostelaatikkoa. Niin, me eilen löydettiin toi joku vitun Lada Samara. Joo. Ja se meni oikeesti vittu, siis sä juokset sen vitun auton kiinni, kun sä ajat täällä puskassa sillä. Voi vittu. No. Tein puskaan kiinni. Ootas vähän, mä pistän... Ihan nopeesti, mä pistän to lentokenttään to
saatana targetin. Niin onks sulla kartta? Joo. Sitä. Mitäs meillä on sinne matkaa? 2,8 kilometriä. No niin, no ei oo paha, pyörällähän se menee nopeasti. Käytätkö sä VASD:tä, kun sä ohjaa pyörällä, vai liikutatko sä hiirellä sitä? Hiirellä. Joo, mä vittu tuohon hiiritouhulla. Pystytäänkö me tosta oikaisen niinku oikealta puolelta, kun tossa on toi pieni mettäpläntti? Varmaan. Varmaankin. 11A2. Siellä varmaan ammuskellaan jossain tuo. Joo, meistä on. Kylillä. Niinku, tulee tollaista tekstiä tohon. Jep, tuossa puolet kaukana. Onko tää turbo päällä? Joo. Mä kuljen eestä eteenpäin. Mä painan eetä pohjassa ja liikutan hiirtä. Eestä? Joo. Miten vitulla? Mä kokeilen kans. Mulla on otti 34. Vähän ylämäkeä. Mitä vittu tää polka eestäkin? No sam... Mulla on 30... Mikko sen hyvät nää polkupyörä? Älä. Toivottavasti saadaan nyt säilytettyä nää. Älä. No joo, vitu hyvät nää munamankeli. Hurjat bandiitit, tulee vittu! Heltsarit. 2 kilometriä. Joo, vittu. Kuva kulma liiku, kiitos. Paljon oli niinku alunperin, 2,8. Joo. Kyllä tässä vaan toi kilsakin on pitkä matka, vittu. Oo. Me vähän kierrettiin tosta, niin... No joo. Fuck. Nyt tulee alamäki, nyt vittu pääsee kovaa, saatana. Ei jumalauta, nyt mennään vittu vauhdilla. 50. Mulla on vittu 58. kyllä kelpaa. Kyllä kelpaa, joo. Mitä kautta me nyt mennään? Suoraan vaan. Tästä vaan suoraan suunnilleen, niin päästään lentokentälle. Joo. Kauheita hyppyjä. Pääseeköhän tossa asfaltilla vähän paremmin menemään? Veikkoa. Oho. Palaa jopa rengas. Kumi palaa. Vanteella asti. Enää 1,3. Toi alamäki vähän auttoa siihen. Jep. Nyt nää on helvettää pyörät. Paina kelloa. Miten se toimii? Hiiren vasenta. No mä rämppään sitä ainakin koko ajan. Mikä kuuluu? Vasenta ei oikeeta. Vasenta koko ajan. Kuuleeko sä itessä? En. Ai. Sulta mä ainakin äsken kuulin. Kyllä mullakin toimi se ainakin niinku ilmeisesti vähän aikaa, mutta... Jätkällä ei oo kelloa siinä. Ei kyllä siis mulla oli, kun mä kokeilin itekin, mutta aivan sitten runkkaisin mun kellon paskaks. Oi vittu, meni puolta, jäpä. Missä sä oot? Joo, tuossa. Nyt mennään tänne mettään. kun on downhill, vittu. Mäkin pyöräilö. Ei vittu! Melkein puhuta päin. Mä en näe mitään. Fuck! Hukaaksulla vai eikö sä vaan niin kova? Mä menin pitu kova. Joo, nyt mä oon puuta päin. Vauhti pysähtyy. Vittu täällä niinku... Tässä on vaikeeta ajaa ylipäätänsä millä. Nyt mulla ei enää mitään tietoa missä sä oot. Nääks sä mua? En. Suoraan sitten käyn vähän sen äijän oikeelle. Joo, tossa joo. Enää 500 metriä. Mä oon vähän vitun vaikea polkea. Silloin jos pitää jotain äkkikäännöksiä tehdä, ei vittu... Meneekö sä sillä eellä? Ei kun millä? Joo. Eiks paljonkin kovempaa? En mä pelkästään V-llä. Se äänikin on mun mielestä pyörässä erilainen. Dunno. Toivottavasti mä menen vittu kuolla tonne. No älä. Pakko se ase on löytää, helvetti. Jep, ja vittu taas puuta päin. Ja sä vedät kauheetaa vitun rallia. Puska. Missähän sä... Aa, siinä.
kato vasemmalle ylös. Mulla niinku VHL näyttää huonoa ja... Joo, mullakin, mutta se kai menee vihreäksi takaisin, kun nouset pyörästä. No niin, tässä näin. Mulla pukaa tää lentokenttä, mä en näe mitään. Sama. Missä sä nyt oot? Mä oon tässä autotiellä. Joo. Enpäs tiedä missä oot. Mitä vittua? Missäköhän sä oot? Kunhan sä oot tuolla. Mä lähdin tänne vitun mettään polkeen. Joo. Niin, sulla pukaa nyt. Missähän sä nyt oot? Kuuliks sä laukauksen? En oo varma. Mä näen sut! Mä tuun sua kohti. Mä en ainakaan tuo lentokentällä pysty tekemään mitään. Joo, en mäkään. Mä oon tässä sun vieressä nyt. No. Mitähän me nyt tehdään? En tiedä, kyllä toi on jo vähän... vitu hankalaa mennä tonne. Täällä kun mä en ainakaan näe mitään, että mä en pysty tekemään siellä mitään. Mä en pitää vaihtaa... Mä tuun pyörän selästä pois. Ja mä en uudestaan siihen. Joo, nyt on taas kaikki täpissä. Voi vehje. En kyllä osaa sanoa, mitä tässä pitäisi tehdä. Jep. Minnekään meidän pitäisi mennä sitten? Missähän saisi aseita? Niin. Tää ois ollu aika varma keissi tää lentokenttä vaan. Toinen on, että kokeilee vaan vittu, ei oikein vittu pysty. Ei mulla aika tuonne mitään. Vittu, tää on kyllä yks paska vittu tää peli, kun... Täytyy olla tommosia vitun pukeja tässä vaiheessa peliä. Mä kokeilen mennä vähän tonne lentokentälle päin, jos se... Ei vittu, ihan vitu harmaana. Mulla riittää se, että mä katon sinne, niin mä en näe mitään. Mä tuun kans pyörän selästä pois ja tuun sen sun tykö. Ootas vähän, mä kokeilen... Mä oon tässä pyöriä, mä kokeilen vaan, mä pistän abort. Disconnect, sit uudestaan lataan tää. Mitä sitä tekee? No. Jos se auttaa, niin mä teen kyllä saman sitten itekin. Joo. Mä vähän kyllä epäilen, että... Ei auta, mutta... Toivottavasti tämä nyt ei heitä mua vittu mihinkään toiselle puolelle. Jos heittää, niin on kyllä virallisesti maailman paskin peli. Jep. Joo, ei auttanut. Noni, hyvä juttu. Mitäs me nyt tehdään? Mä en oikein tiiä. Ei tonne lentokentälle oikein vittu viittis mennä. No ei vitussa. Sekin, että sua aletaan ampumaan, niin ei ole vittu mitään kärryä, kun sä pystyt tekemään. Jep. Mihin päivänä siis lähetään? Mistäköhän niitä aseita saa? Plus muita tarvikkeita. Joo. Mietin, että... Pitäisikö meidän mennä vaikka sinne mastolle? En mä tiiä. Saakohan sieltä mitään? En mä kyllä tiedä itekään. Kuinka pitkä matka sinne on? No katotaas. Sinne on 3,4 kilometriä. Ja onkohan siellä vittu mitään? Näkyy niin. Sitä linnaa missään tässä? Se linnapaikka. Ootas. Montakohan linnaa täällä on ylipäätänsä? Se oli mun mielestä niinku jostain tästä kohtaa ylöspäin pauttiaralla. Mä oon siinä juosten kerran mennyt, että... Mun mielestä on... Jos sä tota yhtä linnaa tarkoitat, mikä on tota noin... Se on tuo suunnasta, mistä me tultiin. No paljon sen... matkaa. Kukahan se toi linna, mitä sä tarkoitat? No linna kun linna, kyllä varmaan kamaa. No paljon sinne on matkaa? Ootas nyt. Mä yritän nyt kattoo vähän tätä karttaa, olisiko täällä... Katas kumpaa linnaan on lyhyempi matka. Tonne. On. Tonne linnaan, mihin me on pitun pitkä matka, on melkein 9 kilometriä. Joo. 9 kilometriä. Sitten tota noin... Toi toinen linna.
Vittu, missä se nyt on? Tossa. Niin. Niin sinne on 6,5 kilometriä. No mennään siellä lähimpään, katsotaan se ei siellä ole mitään, sit mennään vielä sen toiseen. Ok. Eli takaisin päin. Jep, no mene sä ajat. Ovena. Vittu. Vittu. Iiku. Tää on kyllä ihan vitun kankeeta tää polkeminen. Okei, sä oot siinä. No, lähet vaan sotke. Toinen olisi ollut, että vaihtaa tässä servua. Mut sitten taas on se, että voi lentää jonnekin muualle. Jep. No, katsotaan. Lähetään linnalle. Tästä nyt varmaan sinne kauaa jo. Mieti, kun joku vitu auto tulis meitä vastaan. Voisko se tappaa, että se ajais päältä? Mä en tiedä, onko tässä pystytty tekemään roadkillä. Pystyy mun mielestä, mutta en tiedä sit, jos oot polkupyörän selässä. Niin. Pillari lentää 6 voltilla tai... Mennäänkö vai autotietä pitkin vai mettään läpi? Minä vittu tiiä. Mennään mettään läpi sitten. Pitäisikö meidän käydä tuossa Tsernonissa asuntoloissa? Kattoisiko se sulle mitä? No on kyllä yleensä ollut aika hukkareissu. En nyt tii. En mä sieltä ikinä ainakaan asettaa saan. Niin. Mutta reppua tai jotain. No mennään tonne. Mennään sinne linnaan, se vaikuttaa turvallisemmalta. Joo. Mulla on tää... Sulla on se servo, mutta tää ylhäälläkin, niin... Voi vittu, tohon tuli tollanen voimalaitos. Onks perässä? On. Mitä vittu? Jätkä toksas mut vittu. Mitä vittu? Mitä vittu? Miks tää kulkee näin hiljaa? Venä, pysähdy. Mun täytyy varmaan taas tulla pois tästä vitun pyörän päältä. Mulla meni punaiselle noin kaikki. No nyt on taas kaikki täpissä. Joo. Jatka vaan. Poli. Niin tästä varmaan pitää nostaa välillä pois, mä vähän veikkaan. Niin. No niin vittu, onneksi tulee alamäki saat. Eipä nyt ihan vitun lujaa mennä. Mä menen asfalttia pitkin. Joo, sama. Ei, vai pitäisikö vetää vaan offroadin? En mä tiedä. Asfaltilla menee muutenkin vittu luo. Mä menen vittu 7-5. 7-6, 7-8. 8-10, voi vettu. 8-4. Sitten nurmikolle ja vitun puu ei osunut. Vähän vielä susta ohi kohta. Toivottavasti kukaan ei ammu meitä. Älä. Voi muuten oikeesti olla aika vaikea osua kyllä. Niin voi joo. Tuku 35 vittu mennään pyörällä. Aa, ylämäki. Mä mietisin kun mennään sitä 80, niin. Älä. Tuolla olis tollanen lato. Käydäänkö tuo? Missä? Tässä näin tämmönen. Jaa niin jo. Näissä yleensä on aina taas jota... mulla meni pyörä paskaksi. Mitä vittua? Jätkä vetää liikaa offroadia. Saman verran mä vedän kuin sääkin. No niin, mun perässä on zombi. Onks sä siellä vitun ladossa nyt? Oo. Täällä on pyöräs vittu keskelle tietä. Sehän sitten. Jatka ajaa sen sitten varasta. Zombit jäi tonne pihalle pyörin totta. Tää on kirvekset. Otan sen. Joo. Täällä ei oo oikein mitään. No ei oo täällä. Zombit tuli siis sisällä. Joo. Suojella mun polkua ja mä katot, onks näillä mitään. Mitä vittu zombeillekin voi pistää hide body? Tää mä näistä. No täällä on Pepsi ja... Joku vittu kolaa. Samaa. Rot Flore, täällä ei oo vittu mitään. Tälläkin on sooda. Vittu mun pyörä on kaatunut.
Sano vielä, että sitä ei enää saa pystyä, vittu. Ihme. Noni, jatketaan. Aja saa musta ohi sitten. Joo. No mene. Oota, kun mä tuun tänne. Mene. Sit lähettiin. Nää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 
Jep. Joo. Tää on niin siistii tää pyöräily. Eira. Matka taittuu ihan vitustin nopeammin. Mitä mä sanoin silloin, että on matkaa, kun me lähdettiin? 6 pistettä jotain, niin. 8 niin. Vai mitä sanoin? Niin, niin. Nyt on vielä 4.4. Noniin. Ja nyt tulee alamäki. Noniin. Sit kun pääsis vielä jonnekin tielle, niin saattais päästä vielä vähän nopeampaa. Jep. Varas sudenkuoppia. Voisi vetää pyörällä karhun rautaa. Niin vittu eturengas jää sinne. Joo. Ei kyllä saatu sulle ladosta mitään muuta kuin vittu kirves. Jep, ja 3 tölkkiä Pepsi. Nonne. Mä en vasta tässä pelissä yhden Mountain Dew tölkin oon nähnyt. Mm. Enempää en oo nähnyt. Joo. Onko se semmonen vihreä tölkki? Joo, tähän on niinku... Ai vittu, Venäjä. Turkoosi. Tääks mihin meni? Vittu ku en. Tossa joo, noni. Joo, jatka vaan. Tulee aikamoinen mäki. Vittu ku... Niinku se, että sä pääsit liikkeelle tällä vitu pehkeellä, niin vittu tuntuu, että se on niin... No, tossa on joku vitu pato, vittu. No, sä sotket siinä. Vittu, mä en näe mitään. Ui vitun paska. Vittu, tää on kyllä niin perseestä. Kun... Onko vähän vitun vaikea päästä tähän ylämäkeen? Älä. No niin, nyt mä sain pyörän suoraan mennä. No niin. Joo, ja sitten se niinku, että tää kuvakulma heittää ihan vitusti. Onko se linna ihan just tässä? Ei oo vielä, on 3,5 kilsaa. Joo. Pääseksä mun perässä? Juu. Onko tää pyörä punaisella tai mitään? Ei. No nyt on kyllä iso ylämäki, niin on pakko tulla vitun iso alamäki. Älä. Vittu, ruovin nyt saatana. Näviä vetää istuvilte. No, eikö sä pääsit liusuksen alaspäin? Mä oon sun perässä. Joo, näyttää siltä vittu, kun sun pyöräs vittu liusuis alaspäin. Nyt mä ajoin susta ohi, nyt sä tönäsit mua. Noni. Noni. Onks mun perässä? Joo. Hyvä. Nyt mennään sitten. Vittu, mä vihaan tätä saatanan kuvakulman vaihtamista. Miks tää on näin vitun hankalaa? Noniin, nyt mä tuun sun perässä. Täällä on parit puut. Oi morjes. Jos joku meidät erottaa, että... No nyt mä lähetti pyörä punaiselle kohta. Se on nyt semmonen oranssi. Korjaaknä se. Joo, mä voisin vaikka fiksata. Mä en ymmärrä, miksei sulle tuutta tollenkaan. Mun pyörä taas kaatu. Älä nyt vittu sano, että... Noni, ei, jumalauta. Hyvä. Noni. Olis tullut kyllä niinku virallisesti paskin pelileima, jos olis siihen jäänyt. Älä. Ei vittu niinku ylämäkeä oo, mutta koska se vitunmoinen alamäki vois tulla? Älä. Jos joku erottaa meidät täältä puskasta, niin se saa multa 10 vittu. On nää kyllä vitu hardcore äijä vittu. Oh. Mäkin ois melkein kuin vittu pystysuorana polkee istuvilta. Kyllä on reidessä voima. Oh. Ihan kevyesti. Jep. Noin, alle 3 kilometriä. Vähän menny hitaasti tää matka tässä nyt, kun on pelkkää vitun ylämäki. Älä, nyt kelat toi juosten vittu. Niin. Me oltais varmaan kuin kilometri liikuttu. Ei välttämättä edes sitäkö. Niin, sotkee. Noni. Nyt päästiin taas. Vähän suorempaa. Fuck. Vitu, kun täältä löytyis joku autostäässi. Niin.
Oho, väärä nappi, väärä nappi. Makas kotoi, aika äkki käännös. No kun painaa tota niinku E-tä tossa noin. Niin. Maasuna, niin. En mä kyllä sit tiedä, onks mitään eroa. No, ihan sama mulla. Jep. Pakeet. Pitää vähän kattoo, jos näkyis vaikka helikoptereita. Oikos paljon vielä matkaa? 2.4. Joo. Loppumatka menee varmaan kyllä aika nopeesti. Menee. Näyttää aika tasaiselta nyt tääni. Niin näyttää. 40 sotketaan. Jaa, tuo on edessä tommonen. Ja on taa olla vittu. Maatila, mutta ei siellä kyllä edes näytä olevan mitään mihin pääsis. Oo, ajetaan ohi vaan. No nä- hei, tuo onks tuo- ei. Mikä? Mä katsoin, että tossa on helikopteri, mutta se oli vaan kasapaska. Fuck, mä tuun perässä. Näetkö sä mihin mä menin? Joo. Ei vittu, mä oon jostain latoon päin. Noniin. Näetkö missä mä menin? Joo. Taas on vittu hulli ja wheeli. Vittu keltasena. Mä mitä vittua mä teen tällä pyörälle, saatana? Mä velan mennä sen vittu latoja päin. Yksinkertainen selitys. No niin vittu pysähdy. Onkohan tässä mikä on käsijarru? Käsijarru. Handbrake. Missähän sä nyt taas oot? Mä menin sen tien yli justiin. Mä oon siinä edessä, saatana. Mä oon tossa. Vittu niin hyvin maastoutunut. Huhhuh. Menee. No niin vittu. Nyt tulee se alamäki. Jumalauta. Nyt mennä. Jos mä selviän tästä hengistä, niin voi veljet. Joo, mä ajoin ekaan puuhun. No niin. Me ei varmaan löydetä nää toisiamme. Joo. Vähän voi vittu, mä menin ihan saatana kovaa täällä. En oo osunut vielä puihin. Joo, nyt mä tuun sun perään. Nääks sä mua yhtään? En. Ajoin okay, taas. Nähdään siellä mäen alla. Siellä on varmaan joku autotie. Ajoin taas puuta päin. Paras sit siellä on sellainen lampi, että et siihen vedä. Ajoin taas puuta päin. Joo, mä oon nyt siinä autotiellä. Okei. Mä oon ihan varma, että sä vedät vittu sinne lampeen. Onks se ihan pohjalla se? Missä kohtaa se on se vitun autotie? Mennään pohjalle ja sit noustaan ihan pieni mäki. Niin joo, tossa no. Mä nousen taas pyörän... Mä joo, mä nousen taas pyörän kyydistä pois. Mulla on tää vitun vehe ihan paskan. Oon täällä on hyvä peruuttaa, kun ei pidä minkäänlaista ääntä. Äijä ei polje, tää vaan liusuu takperin. Jep. Ootas hetki, mä en näe sua vielä. Missä sä nyt oot? Mä oon tullut tässä. Joo. Mikä? Mä peruutan. Mikä suuntaan me mennään nyt? Eteenpäin. Vittu. Tää on niin hankala. Mä oon kyllä tottunut tähän. Tää on ihan helppoa. Mä en sulla tarvi hirveesti vittu painaa se, että sä käännyt tää vittu liikkuu. Mitäs vittu? Ootas vähän. Mä en tiedä, mennään sitä autotietä pitkin, niin päästään ehkä vähän kovempaa. Mä oon ollut täällä aikaisemminkin, by the way. Oo. Jos pääsis sitä autotietä pitkin hyvin sinne linnalle tai jotenkin, niin... Tästä tulee kohta käännös vasemmalla. Joo, ja sit mennään. Tää on ihan... Tuo... Täällä on semmonen ihan vitun iso semmonen joku... Mikä se on semmonen... Missä hevosia pidetään, semmonen helvetin pitkä. Tuota, sieltä mä oon joskus löytänyt Winchesteria ja haulikkoa ja... Tää on joo. Miljoonas kerta, kun mä oon käynyt täällä. Tässä on niinku... Oikealla on tää kukkula, niin siellä päällä on linna. Joo. Mä en tiedä, pitäisikö meidän tuossa kohta kääntyä tonne. Vai mitenköhän tää tie menee? Tää niinku menee eka oikealle, ja sit tää lähtee niinku kokonaan vasemmalle päin menee. Okay. Tuossa oikealla tulee kohta semmonen pieni lampi, ja sit tää kääntyy sen jälkeen vasemmalle. Mä mietin, pitäisikö meidän lähteä kohta mitään offroadiin. Sama sen väliin. No se on vitunmoinen mäki ja tota noin... Sit ei saisi hirveesti kajeksyä. Ettei lähe... Mulla ei oo kompassia tai mitään. Jep. No mä en kattoo kartasta sillä, että se on suoraan niinku about oikealla. Mennään tästä näin. Vittu, jarruta nyt pitun kyrpä. Noni. Vittu, mitä drifti. Oota et. Noni. Nyt mä lähden sun perään. Jos eksytään, niin ei muuta tarvii tehdä, kun heittää ympäri, vaan nähdään taas takaisin tossa tiellä. Joo, joo, ei nyt tälleen aika rauhallisesti pystyy ajan, kun on ylämäkeä. Jep.